ja mulla on tosi tylsää, niin mä ajattelin tehdä tutoriaalin sen pienen fantasiakarttaan. Eli sä tarvitset paperia, lyijykynän of course, sakset ja liimaa. Sä leikkaat salteen 4. Joo, ottakaa. Hetki, mä leikkaan ton tosta pois. Sillä joo. Näin, ja mä päädyin lopputulokseen, että mä teen tästä pienemmän. Joo, se ei haittaa sitä takana tekstiä. Mutta siis pienemmän, niin mä pystyn tekemään niinku, tai siis liimaa tän vihkoon. Ja sitten sä niinku otat tästä just vaikka tän osan. Silleen tolleen, ja sit sä niinku laitat sen tohon tolleen. Niin sit sen pystyy taittaa ja sit se menee vihon väliin silleen tällätteeksi. Ja sit sun pitää muistaa, että sä et voi tehdä yhtään isompia paloja kuin mitä se sun ensimmäinen on, koska sit sä et pysty enää taittaa sitä. Ja sit se on hyvin ärsyttävää ihan näin kokemuksesta. Tää on joku 27. fantasiakartta, mitä mä nyt yritän tehdä. Ja joo, sit sä tarvitset niinku lisää paperia ja teet 2 sellaista pikkupätkää. Ja siis niiden ei tarvitse olla mitään täydellisiä. Niin sit sä liimaat ne silleen tälleen, you know. Ja jos se on pienempi, niin se pitää laittaa tolleen. Mut siis silleen liimaat, silleen ton taakse. Koska sit jos se näkyy, niin sit se on vähän tyhmän näköinen. Mut joo, mä liimaan ne, niin mä saan sitten näytetty lisää. Silleen tälleen hienosti. Ja nämä mun transitiot on varmaan tosi paskan näköisiä. Ja tossa näkyy pienesti ne läpyskät. Ja sit sä liimaat niinku tälleen taakse, koska muuten ne näkyy rumin. Siis rumasti. Oota, mä en osaa. Yes, tälleen. Ja sit sä taitat sen silleen niinku kirjan. Silleen tälleen. Ja siis tähän olisi varmaan parempi joku kuuma liima tai jotain. Siis mulla on tossa just kuuma liimapyssy, sitä ei oo avattu vielä, mut en mä jaksa nyt laittaa sitä päälle, koska joo. Ja sit sä vaan niinku koristelet sen. Sillä kun kartat. Sit jos sä haluut kaikkiin fantasialeikkeihin kaikkeen, niin sit sä vaan niinku jatkat sitä tänne pienillä paloilla. Silleen oudosti. Ja sit sä just pystyt taittamaan ne kaikki tähän keskelle. Ja jos on sit sä pystyt niinku tiettyihin suuntiin jatkaa. Sä et pystyisin tänne jatkaa, vaan sun pitää niinku sivuille. Ja sit jos sä, joo. Eli sit kun tää on tässä, niin sä voi vaikka tähän viereen vielä tähän ja tähän ja tähän ja tähän. Mut sit kun täällä on pitkä ja sit täällä on pitkä, niin silloin sä pystyt niinku, jos tässä menee, niin sä pystyt siitä jommaskummasta niistä tekemään tähän yhden palan. Niin se voisi näyttää ihan hyvältä, mut joo, koristellaan tää nyt hienolla kynällä. Joo, mä en jaksa. Ja nyt mulla on täällä hieno Basketin lentokoulu. Ja tää on siis meidän koulu. Tosin tää on ihan hiton erilainen tässä piirrettynä, koska mä en osaa ja mä en muista. Se menisi siis tänne niinku tämän kokoiseksi vielä, mutta se on nyt suunnilleen. Ja toi on sellainen katos. Ja sitten mä merkkaan tänne, niinku tää tulee olla hyvin erilainen. Eli joo. Joo. Mutta mä teen tän nyt loppuun, niin nähdään teidät sitten. Heippa. Tälleen ja sitten sun ei pakko sitä mitään niinku värittää tai jotain, mut joo. Nyt se näyttää tältä ja mä tuun joskus tekemään enemmän osia tähän niinku eri suuntiin silleen kivasti. Ja joo. Täällä on niinku mettää, sitten täällä on Basketin joki ja Elämänkiven luola ja sitten se koulu. Mä merkkasin tänne, missä löytyy kiislaa, eli mun keksimää kalaa. Ja sit sä voit liimaa tän johonkin, minne haluut.
Sillä ei ole silleen merkitystä. Tai sit sä voit pitää sen ihan tälleen. Juu. Apua, mä en osaa katsoa tätä. Mut siinä oli 5 minuutin tutoriaali. Heippa!